Selvä. Tervetuloa taas vaihteen vuoksi tänne ohjelmistotestauksen hyvin mielenkiintoiseen maailmaan. Tällä viikolla puheenaiheena on prosessit, tai oikeastaan ajatuksena on puhua siitä, että mitä nämä kaiken maailman prosessimallit, muut tämmöiset sertifikaatit on tähän testaukseen liittyen, ei niinkään käydä läpi sillä ajatuksella, että tiedätte esimerkiksi vaikkapa ulkoa kaikki TMMin pääkohdat, vaan ajatuksena enemmän on se, että pystytte sitten itsenäisesti tarpeen mukaan niitä eri malleja opettelemaan. Mutta aloitetaan perinteiseen tapaan. Ensin ilmoitusasialla, sitten myöhemmin vielä nopeasti parilla sanalla viime viikon asiaa kertaamalla, palauttelemalla mieleen se, että mitä me oikeastaan tehtiin viime viikolla ja miten tämän viikon asia liittyy siihen, mistä viimeksi puhuttiin. Eli oikeastaan kaksi tärkeintä ilmoitusta on se, että projekti kakkosesta löytyy nopasta lyhyt kuvaus. Se ei sisällä vielä siitä varsinaisesta tosielämään perustuvasta keissistä. Niin mitään informaatiota, mutta siinä on vähän jo kerrottu, että mitä te tulette tekemään. Eli periaatteessa, jos ensimmäinen periodi puhuttiin testauksen tekemisestä, niin tämä toinen periodi puhutaan testauksen johtamisesta ja suunnittelusta, joten projekti kakkosessa te suunnittelette tosielämän projektia mukailevaan keissiin testaussuunnitelman ja samalla luonnostelette sitten vähän testausstrategiaa siihen, että miten sen yrityksen ylipäänsä kannattaisi toimintaansa organisoida. Tämän lisäksi korjuksen Nina sai pruju valmiiksi, eli Nopan muu materiaali sivulta on sieltä liitteestä tuo pruju päivitetty. Siihen on tullut muun muassa dokumenttimalleja näistä organisaation päädokumenteista, lisää juttua näistä eri menetelmistä, muista vastaavista asioista, eli saatte siitä vaikka projekti kakkoseen jotain huomioita ja muutenkin tenttiin muuhun ohjelmointityön itseopiskeluun liittyen varmasti hyödyllisiä asioita. Tässä on myös nimetty enempi noita työkalujen nimiä, annettu jotain ajatuksia siitä, minkä nimisiä työkaluja firmoissa käytetään. Eli käytännössä sieltä löytyy sitä käytännöllisempää informaatiota. Teoriaakin siinä on. V-malli vilahti tuossa äsken. Mutta käytännössä tarpeeksi pitkälle, kun kelaa, niin täällä alkaa olemaan sit käytännöllisimpiä ohjeita. Ja esimerkiksi vaikka tuossa mainittu automaatio, vai hetkinen, mitä työkaluja ne onkaan. No, joka tapauksessa testauksen hallintaa, staattisia työkaluja, yksikkötestauksen välineitä, muuta sellaista. Eli jos haluatte itse opiskella niitä, niin tuosta kannattaa katsoa pohjaa. Sen lisäksi vähän terminologiaa ja esimerkkidokumentteja, joille varmasti löytyy käyttöä sitten se projektin puitteissa. Eli se siitä. Ja siitä päästäänkin näppärästi näiden ilmoitusasioiden ohi. Viime viikolla puhuttiin dokumenteista. Eli meillä oli nämä organisaation päädokumentit, testauspolitiikka tai testauksen linjaukset. Test policy kääntyy vähän miten haluaa, koska policy ei varsinaisesti ole mikään politiikka tai linjaus tai mikä tahansa onkaan. Sille ei löydy suoraan suomen kielen vastinetta, mutta testauspolitiikka ja testausstrategia oli siis nämä yrityksen tason tärkeimmät dokumentit. Toinen määrittelee yleisen linjan, tällaisen niin kuin koko yrityksen tason, ja testausstrategia määrittelee sitten tietyn tyyppisten projektien tason, tai jopa puhuu jopa enempi tämmöisistä käytettävistä työkaluista ja asioista. Niihin vaikuttaa kaikki mahdollinen maa ja taivaan väliltä yrityksessä, muun muassa just laatuvaatimukset, joskus noudatettavat
sertifikaatit, protokollat, joita sen ohjelman pitää pystyä toteuttamaan täysimääräisesti, asiakasvaatimukset, mitä on myyty asiakkaille, niin päin pois. Jos mennään alemmas tänne projektien tasolle, niin siellä on käytännössä tämä testaustyön johtaminen, ohjaaminen ja testaustyön tekeminen. Näihin liittyen ne päädokumentit oli tietysti testaussuunnitelma, oli se sitten koko projektisuunnitelma tai vaihekohtainen suunnitelma, ja raportit oli ne sitten vaihekohtaisia tai yhden iteraation raportteja tai koko loppuraportti siitä, miten joku työvaihe tai projekti päättyi. Ajatuksena oli kuitenkin se, että yrityksen tasolla määritellään yleiset linjat, projektien tasolla johdetaan toimintaa, niin sen mukaan mitä täällä havaitaan projektien tasolla ongelmiksi, oli ne sitten puuttuvia resursseja, epäyhteensopivuuksia, jotain menty myymään jotain täysin älytöntä, tai vaihtoehtoisesti vaikka jotain niin yksinkertaista, että tämä testausympäristö tai testauksen nauhoitustyövälineet ei tue uusinta alustaa, minkä päälle ollaan tekemässä softaa, niin kaikesta siitä menee ilmoitus ylöspäin, jotta saadaan asiat sitten kuntoon. Ja tämä on itse asiassa tämä dokumentit ja tämä näiden dokumenttien kierto, miten se on organisoitu, mitä missäkin paperissa pitäisi lukea, liittyy hyvin pitkälti siihen, mistä tänään puhutaan. Eli erilaisia prosessimalleja, miten organisaatiot, softafirmat ylipäänsä hanskaa näitä asioita. Tietysti kaikki nämä mallit, mitä tänään esitetään, oli ne sitten arviointimalleja, toimintapamalleja tai mitä tahansa muuta, on ainoastaan PowerPointille piirrettyjä laatikoita. Käytännön organisaatioissa niissä on aina omat toteutustapansa, mutta käytännössä niissä on tämmöinen jonkinlainen johdonmukaisuus. No, otin Software Engineering Methodsin kalvoista yhden alkupään kalvon. Eli mitä oikeastaan tämmöinen prosessi tarkoittaa? No, se on hyvin simppeliä. Meillä on joku lähtötila ja me halutaan siihen muutoksia. Oli se sitten asiakkaan toive, myyty projekti, havaittu, markkinarako, ihan mitä tahansa. Meillä on joku syy tehdä jotain, asioita tapahtuu ja toisesta päästä tulee ulos sitten valmis tuote, järjestelmä tai joku ohjelma. Käytännössä se, mikä siinä välillä tapahtuu, on siis jonkinnäköinen prosessi. Se ei varsinaisesti meinaa mitään taianomaista, se on ainoastaan se, meinaa sitä, että tähän laatikon sisälle on määritelty, tai siinä on määritelty, kuka tekee, mitä tehdään, milloin tehdään ja kuinka. Eli systemaattisesti koitetaan päästä alkutilasta lopputilaa. Se on myös se, mitä tänään kannattaa miettiä, kun käydään näitä eri prosessimalleja läpi. Me ei olla keksimässä mitään viisasten kiveä tai en ole esittämässä täällä mitään raamatullisia totuuksia, vaan ainoastaan tällaisia yleisiä malleja, joissa määritellään vähän, että mitä pitäisi tapahtua tai miten pitäisi tehdä. Myös loppupuolella esitystä sitä, että miten yritykset sitten oikeasti tällaisia prosessimalleja käyttää. Eli käytännössä kuka tekee, mitä tekee, milloin ja miten. Määritelty tapahtumaketju, joka alkaa tarpeesta, esitiedoista ja päättyy tulokseen. Jos me puhutaan prosessimallista, niin siihen voi sitten liittyä useita yksittäisiä juttuja. Ne tukee toisiaan, täydentää toisiaan, ohjaa toisiaan. Eli hallinto tekee jotain, projektijohto tekee jotain, testaajat tekee jotain ja asiat etenee kivasti eteenpäin. No, tietysti, että tämä ei olisi vielä liian yksinkertaista, niin tähän testaukseen liittyviä prosessimalleja, joka on myös oikeastaan se syy, minkä takia tämä luento tänään pidetään, niin niitä käytetään erilaisiin tarkoituksiin. Yksi tavallisimmista on tietysti tämä jako toiminnan tilaa määritteleviin ja toimintaa kehittäviin juttuihin. Eli on joku checklisti asioita, millä voidaan katsoa,
miten meidän organisaatio, miten meidän porukka tekee asioita. Ollaanko esimerkiksi jollakin luottamustasolla tai olisiko meidän mahdollista saada joku sertifikaatti, puuttuuko meiltä jotain sellaista, mikä on niin kuin todistettavasti järkevää tehdä. Vastaavasti toiminnan kehittäminen, eli mitä meidän, miten me voitaisiin tehdä asioita paremmin. Mitataan juttuja, katsotaan, että minkälaisia lukuja saadaan, etsitään niitä pullonkauloja, ongelmia ja koitetaan joko saada parempaa lopputulosta aikaiseksi tai vaihtoehtoisesti koitetaan päästä sillä samalla euromäärällä pidemmälle. Eli siis toiminnan kehittämistä. No sitten on tietysti testaukseen liittyvinä prosessimalleina myös test-driven development, joka ei itse asiassa ole mikään määrittely tai kehittämisen malli, vaan se on softotekomalli. Eli se mainitsen lyhyesti sen takia, koska se monesti pomppaa esiin, kun puhutaan tai haetaan Googlesta test-process tai test-model asioita, niin testauksen ympärille rakennettu tämmöinen kokonainen tuotekehityksen malli, test-driven development, on myös olemassa. Sen lisäksi jotain auditointeihin liittyviä juttuja, sertifikaatteja, oli ne sitten henkilökohtaisia tai organisaatiomalleja, on myös testaukseen liittyen yleisiä SPICE-malleja, software process improvement, jotain, ja näitä voidaan käyttää koko organisaation arvioimiseen, kehittämiseen tai vaihtoehtoisesti jonkun tietyn vaatimustason saavuttamisen tarkastamiseen. On myös henkilökohtaisia sertifikaatteja, joilla voidaan sitten osoittaa esimerkiksi teollisuuden suuntaan, että tietää yleiset termit, tietää miten yleisellä tasolla tämän asian pitäisi toimia. Näitä erilaisia malleja, nimiä, tuotemerkkejä, kaikenlaisia konsulttien kehittelemiä malleja, kehittämislähestymistapoja on satoja, ellei tuhansia. Ja sen takia olisi täysin sulaa hulluutta käydä niitä kaikkia tässä nyt yksi kerrallaan läpi. Mutta tänään tällä luennolla katsotaan lyhyesti näitä tavallisimpia malleja. Eli mitä nyt voisi keskimäärin olettaa löytävänsä, jos yleisesti hakee asiasta tietoa tai sellaisia malleja, jotka on niin kuin tavallisimpia niin lähtökohtia, joista ne muut mallit on sitten apinoitu tai kopioitu. No viime viikolla puhuttiin tuosta ohjelmistotestauksen yleisestä toimintamallista, siinä kun puhuttiin niistä dokumenteista. Siinä yhteydessä oli puhetta siitä, että toiminta kannattaa jakaa aina kolmelle eri tasolle, jos halutaan esimerkiksi arvioida toimintaa tai kehittää toimintaa tai ihan mitä tahansa. Ja käytännössä nämä tasot on siis koko yritys, yksi projekti, yksi työntekijä tai yksi testausvaihe. Jos me käytetään tätä jakoa miettien sitä, että minkälaisia yleisiä prosesseja yrityksissä tapahtuu, tai siis mitkä on niitä yleisiä asioita, mitä ylipäänsä ihmiset tekee firmassa, niin me voidaan sanoa, että meillä saadaan jotakuinkin tällainen kuva aikaiseksi. Eli meillä on yrityksen taso, siellä ylimmät esimiehet, myynti, väki, muut toimitusjohtajat tekee mitä tekee, on etäisesti tietoisia siitä, että organisaatiossa tapahtuu ohjelmistotestausta, saattavat tehdä hankintapäätöksiä, muuta vastaavaa, määrittelee sitä, että minkälaisia, mitä juttuja vaaditaan, että nyt ylipäänsä asiakkaalle jotain myydään. No jos meillä on projektin taso, niin siellä tietysti suunnitellaan testausta, siellä valvotaan ja ohjataan sitä, eli käytännössä kerätään metriikkaa, oli se sitten tukeja, kustannusten määrää, käytettyä rahaa, virheitä per riviä, koodia, ihan mitä tahansa mittareita. Siitä lisää puhutaan ensi viikolla. Joka tapauksessa siellä on sitten valvontaa ja ohjausta, ja tämä valmistumisprosessi tässä yhteydessä tarkoittaa sitä, että sitten kun meillä on se koko ohjelma valmis, niin
tietenkään ei voida tehdä niin, että kerätään vaan kaikki välituotteet yhteen nippuun ja sytytetään se koko roska palaamaan, vaan se, että miten esimerkiksi talletetaan jotkut testausympäristön asetustiedot tai mihin laitetaan jotkut kerätyt metriikat tai ne yksikkötestitapaukset, että kun se ohjelma jo myydään toiseen yritykseen tai siihen tehdään laajennuksia tai jos se halutaan lisätä ominaisuuksia, niin voidaan jatkaa siitä, mihin jäätiin. Eli käytännössä tämmöinen niin kuin toiminnan jatkuvuuden ja tehdyn työn arkistointi tai tallettamistoimenpiteet. Sitten yksittäisen testaajan tasolla tietysti on, no periaatteessa yksittäinen testaaja tekee testausta. Tässä nyt on staattinen ja dynaaminen erillään. Se tarkoittaa käytännössä siis sitä, että staattinen testaus on siis näitä testauksen tekemistä ilman, että sitä ohjelmaa käytetään. Kaiken maailman kooditarkastelut, auditoinnit, muut reviewt, muut hommat, analytiikan hyödyntäminen, sen lähdekoodin korjailussa muuta. Ja dynaamiset hommat, eli käytännössä siinä kun ohjelma laitetaan käyntiin ja sitä testi käytetään, niin se kaikki testaustyö, mitä tehdään esimerkiksi tekemällä kuormitustestausta tai käyttämällä testausautomaattia tai tekemällä käytettävyystestausta, tutkivaa testaamista. Käytännössä nämä on ne tasot, jotka useimmissa malleissa on käytössä. Tietysti sitten realistisemmin ajateltuna, jos me puhutaan tällaisista yleisistä toiminnan malleista, kuten vaikka jostain TNMI:stä tai TPI, Test Process Improvement -malleista, joihin pystyy organisaatio saamaan vaikkapa sertifikaatteja, niin nehän tietysti pitkälti painottaa tätä yrityksen ja projektin tasoa. Eli lähinnä sitä, miten systemaattista ja hallittua ja hyvin niin kuin määriteltyä se toiminta oikeastaan on. Ei niinkään se, että tai siis se pointti on pitkälti siinä, että se toiminta ei lepää yksittäisen testaajan tai oikein pätevän projektipäällikön varassa, vaan että on kaikki koulutukset, koulutusputket, on kaikki materiaalit saatavilla. Tehdään jotenkin hallitusti näitä hommia. Eli periaatteessa tässä on lyhyesti vielä tiivistettynä jotain näitä pointteja liittyen näihin ylipäänsä näihin erilaisiin prosesseihin, mitä voidaan tarkastella. Eli organisaatiotasolla johto määrittelee, korjaa, uudelleen arvioi testausstrategiaa, testauspolitiikkaa, testauksen hallinnassa, projektitason valvonta, ohjaus, hallinta. Se on se projektitestauspäällikön, laatupäällikön, product ownerin, scrum masterin, quality managerin, mikä millä nimellä se kaveri ikinä kulkeekaan, homma. Eli se käytännössä päättää siitä, milloin homma on kunnossa tai on se henkilö, joka pystyy sanomaan, miten tehdään tai mitä muutetaan. No, suunnittelu ei itsessään ole mitenkään yllätyksellistä. Testaussuunnitelma pitää jossain vaiheessa tehdä. Työkalut pitää jostain hankkia. Menetelmät pitää kouluttaa, niin päin pois. Eli käytännössä suunnittelu on yllättäen sitä, että miten se testaushomma tehdään. Valvonta ja ohjaus, eli kerätään metriikkaa, käytetään sitä hyväksi, koitetaan pitää se kippo pystyssä projekti käynnissä, koitetaan olla menemättä budjetin yli, koitetaan päästä tavoitteisiin ja kuten valmistumisprosessista jo sanoinkin, niin se, että saadaan sitten projektin loppuessa kaikki tarvittavat tarkastukset, hyväksytykset, tallennettava informaatio, asiakkaalle toimitettavat raportit, muut tällaiset kasaan. Eli käytännössä heti, kun tämmöistä isompaakin prosessimallia, kuten vaikka tätä standardia lähtee purkamaan, niin mitkään näistä asioista ei suoranaisesti ole mitään erityisen monimutkaisia juttuja. Se, että jos ottaa käsiinsä standardin tai
jonkun tollasen minkä tahansa sertifikaattimallin. Se voi näyttää siltä, että ei herran jumala, tässä on 500 sivua tekstiä. Aivan älytöntä, mutta käytännössä useimmissa näissä malleissa on hyvin paljon yhtenäväisyyksiä nimenomaan siinä, että ne määrittelee vaan asioita. Eli siis mitä ihmisten pitäisi tehdä työssä ollessaan. Ja tässä sitten varsinaisesti tekemisen prosessit, staattinen testaus, dokumenttien testaaminen, arviointi, päivittäminen, täydettäminen, järjestelmän arviointi, läpikäynti, analysointi siten, että katsotaan ylipäänsä, että vaikkapa niitä niitä coding conventioneita, muotoilumääräyksiä, jotain kommentointivaatimuksia, muita on noudatettu. Dynaaminen testaaminen, mikä sitten on monelle se käytännön oikea testaamistyö. Eli käytännössä tällaisia asioita. Okei, no se oli 29119. Se kutakuinkin määrittelee tuommoisen luurankomallin sille, miten testausta pitäisi johtaa, hallita ja muutenkin niin kuin tehdä tuommoisessa, sanotaanko, isohkossa organisaatiossa. Eli yläpuolelta tulee resurssit, projektipäällikkö määrittelee, miten tehdään, huolehtii käytännön toteutuksesta ja testaajat testaa. No, se on hyvin varmaankin totta, mutta se ei tietenkään ole ainoa prosessimalli. Muita sellaisia asioita, joista teidän ehkä kannattaa ainakin olla tietoisia, on tämä ISTQB, osaamissertifikaatti, koska sitä teiltä saatetaan joskus kysyä, jos te haette töihin ohjelmistotestaajaksi, tai varsinkin siinä vaiheessa, jos te olette jossain firmassa töissä ja teidät te olette menossa asiakasfirman hommi. Sitten näitä arviointimalleja, TMMitä, Spicea, Test Process Improvementia näissä. Enempi tai vähempi ajatuksena on se, että meillä on auditointitiimi, eli semmoinen 5-10 henkilöä, jotka tulee organisaation ulkopuolelta. Näissä malleissa määritellään esimerkiksi toiminnan taso tai niin kuin maturity-leveli sille, että vaikka miten hyvin dokumentointi on hoidettu, miten hyvin testauksen raportointi on hoidettu, miten hyvin joku testauksen suunnittelu on hoidettu. Ja se auditointitiimi katsoo sen oman ohjeistuksensa mukaan sen organisaation toimintatavat läpi, pisteyttää ne ja sitten antaa tälle niin kuin isäntäorganisaatiolle raportin. Mahdollisesti voi myös vaikka myöntää sen jonkun kivan sertifikaatin tai muun lapun, missä sanotaan, että hommat teiltä näyttäisi sujuva ihan hyvin. Eli käytännössä samantyylistä hommaa kuin mitä esimerkiksi meidän yliopistolla on tehty ainakin osan näiden koulutusohjelmien kanssa. Eli ulkopuolinen taho tulee katsomaan, miten hyvin joku asia on hoidettu, onko kaikki tietyt asiat katettu. Ja sen pohjalta sitten antaa joko korjaamiskehotuksen tai jonkun sertifikaatin siitä, että homma sujuu. Ja kuten jo aikaisemmin sanoin, tässä on ne, mitä tänään lyhyesti käydään lävitse. Tämä ei välttämättä yleisön kannalta ole maailman innostavin asia, mutta tämä on kuitenkin niin kuin niitä juttuja, jotka testaukseen liittyy. No, kuten sanoin, niin tuossa testauksen arviointimalleissa useimmiten on puhe tämmöisistä kypsyystasoista, eli maturity-leveleistä. Käytännössä se siis toisin sanoen tarkoittaa sitä, että organisaatiolle voidaan määritellä vaikka tasolta 1-5, että miten hyvin he hoitaa jotain asioita. Tähän on esimerkin vuoksi otettu TMMin, eli Test Maturity Model Integration mallin ja sitä aikaisemman CMMin capability, eli siis käytännössä koko ohjelmistoalan tai ohjelmistotuotannon prosessin tämmöisen arviointimallin tasot. Se, käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun auditointitiimi tulee paikalle, se määrittelee, että ollaanko me aloitustasolla tässä hommassa, hallitulla tasolla,
määritellyllä, mitatulla vai optimoidulla. Käytännössä kaikki pääsee aina tasolle yksi tässä mallissa. Useimmiten se taso yksi on se, että esimerkiksi organisaatio tekee testausta, ei toimi hallitusti, ei pyri järjestelmälliseen työn organisointiin. Ei varsinaisesti omia huomioalueita, eli käytännössä tehdään työtä, mutta ei koiteta hallita tai kehittää tai mitenkään muutenkaan niin kuin systematisoida sitä. Se työ on niiden urhollisten soturikoodareiden varassa, jotka suu vahdossa taistelee saadakseen hommat pysymään käynnissä. No, tasolle kaksi TMMI-mallissa esimerkiksi mennessä sanotaan, että se toiminta on hallittua. Eli toiminta on hallittua, systemaattista. Jos kaikki ei suju oikein, niin tiedetään, mitä ollaan tekemässä. Tai ainakin tiedetään, kuka tekee sen päätöksen siitä, että miten hommat korjataan. No, TMMI-mallin tasolla kaksi huomioalueena on se, että on testauspolitiikka tai testauslinjaukset, on testausstrategia olemassa, on testisuunnitelmat, tehdään hallintaa ja seurantaa, testitapauksia suunnitellaan, suoritetaan, eli joku miettii etukäteen vaikkapa ne perustestitapaukset, että mitä tämän ohjelman todentaisi sen todentamiseen, että tämä ohjelma toimii oikein tai että niin kuin asiakastarpeiden tyydyttämiseen tarvittavan testitapauslistan laatiminen. Sen ei tarvitse on siis tehty. Sen ei tarvitse olla sen monimutkaisempaa kuin mitä viime viikon harjoituksissa puhuttiin sen esimerkkidokumentin Agilen testitapauslistan pohjalta. Eli on jonnekin laitettu ylös kaikki ne asiat, mitä käyttäjän pitäisi pystyä tekemään, sen suuremmin sitä mihinkään paperille kirjoittamatta, että miten se käytännössä tapahtuu. Toki tarkkojen testitapausten määritteleminen, kirjoittaminen on sitten kanssa asia, mutta käytännössä se, että testitapaukset on suunniteltu ja niitä tehdään systemaattisesti. Joku katsoo kanssa, että se ohjelma toimii. Ja tietysti myös se, että testausympäristö on määritelty. Se on jollain tapaa sidottu siihen, että johonkin dokumenttiin tai speksattu siten, että kaikki ei vaan testaile omalla koneellaan ja sitten päädytä tilanteeseen, missä joku käyttikin vähän erilaista kääntäjää ja ihmetellään, minkä takia yhdessä koneessa ohjelma vuotaa muistia ja toisessa ei. Tämä on hyvin perustavan tasoinen asia, koska kun mennään tarpeeksi monimutkaisen systeemiin, niin ne pienet erot alkaa oikeasti vaikuttamaan. Eikä oikeastaan tarvitse edes olla kovin iso systeemi. Omakohtainen kokemukseni tämän koulun infrassa on jo sellainen, että kymmenkunta vuotta tietorakenteet ja C-kieli nimisellä kurssilla harjoitustöiden tarkastajilla oli semmoinen outo ongelma, että opiskelijat pystyivät demoamaan oman koodinsa, mutta koulun systeemissä se ei toiminut ollenkaan. Ja syyksi paljastui se, että jos ohjelma koittaa varata nolla tavua muistia, niin jotkut kääntäjät hyväksyy sen, jotkut ei. Ja se oli niin kuin koettiin, tai se oli täällä ongelmallista. Jos viedään tämä yrityksen mittakaavaan, missä kyseessä ei pelkästään ole niin kuin opintoviikot tai jonkun kurssin harjoitustyön valmiiksi saaminen, vaan se, että koitetaan oikeasti saada joku tuote ovesta ulos tai saada tuote testattua. Ja kyseessä on niin kuin rahat, ammatit, jonkun takaama vekseli, mikä on menossa vanhaksi, niin se ei varsinaisesti naurata, jos tällaisia ongelmia on. No okei, no hallitulta tasolta eteenpäin pääsee kutakuinkin sillä, että määrittely sille, miten sitä testausta tehdään siinä organisaatiossa ja miten se liittyy tuotekehitykseen ja tuohon ylipäänsä kehitystoimintaan on kunnossa. Eli käytännössä on selkeät roolit, selkeät vastuut, ei pelkästään anneta työkaluja tai sitä ympäristöä ja listaa asioista. On niin kuin määrätty, että kuka tekee testausta, kuka päättää asioista.
mahdollisesti testaajien koulutusohjelma tai ainakin joku linjaus sille, että miten esimerkiksi jonkun automaatiotyökalun käyttö opetetaan. Tehdään näistä testeistä oikea elinkaari, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että kuten meillä oli siinä ensimmäisessä, mitä testaajat oikeassa projektissa tekee, niin ensimmäisen siitä kun keissi luodaan siihen, että se muuttuu vanhentuneeksi, se pitää deprekoida, koska se ei enää päde tähän versioon, ja miten sitä hanskataan, koska se voi sitten aiheuttaa ongelman. Koitetaan käyttää testitapauksia tai testiaineistoa tai generoitua dataa tai mitä tahansa, joka ei annakaan oikeaa informaatiota. Ja ei-toiminnalliset vaatimukset on määriteltynä, eli käytännössä kaikki nämä vaatimukset, jotka ei liity johonkin nimenomaan työmenetelmään tai muuta. Ja jännää kyllä, tässä TMMissä on myös vertaisarviointi laitettu tähän tasolle 3. Eli käytännössä organisaatio tekee jonkinnäköistä sisäistä työskentelykehitystä arvioimalla omaa toimintaansa tai siten, että arvioidaan toistensa työsuoritteita. No käytännössähän se voi tarkoittaa niinkin yksinkertaista asiaa, että vaikka perjantaina tai 2 viikon välein perjantaina käydään jotain code reviewtä lävite, katsotaan mitä on tehty, uudet moduulit, muut sellaiset, ja syylliset julkisesti ruoskitaan siinä tilaisuudessa, mielellään ainoastaan verbaalisesti. No, nelostaso olisi sitten mitattua toimintaa. Eli sen lisäksi, että meillä on määritelty asiat, sen lisäksi, että meillä on roolit ja meillä on organisaatio, niin meillä myös mitataan sitä toimintaa. Eli joku ihan oikeasti seuraa sitä, miten se projekti etenee. Testaus toteutetaan siten, että kaikkien aiempien tasojen vaatimukset täyttyy. Se on tämän kypsyysmallin pointti. Se on periaatteessa vähän niin kuin pyramidi, mikä rakentaa aina edellisten tasojen päälle. Eli jos olette organisaatiossa, joka hakee vaikka CMMI-sertifikaatiota, tuo ohjelmistokehityksen laadunvarmennuksen tasolle 4, niin te ette pääse sinne, jos teillä 3:sta puuttuu jotain. Eli käytännössä aina edellinen taso ja nämä seuraavat jutut. Eli taso 4 on sitten jo sellainen, että siinä pitäisi mitata asioita. Työn etenemistä mitataan, testauksen tehokkuutta arvioidaan, testausprosessia valvotaan, kehitetään. Huomioalueena nimenomaan se, että ne mittarit on järkeviä, ajantasaisia ja niitä hyödynnetään oikeasti. Tehdään niiden mittareiden pohjalta ohjaustoimenpiteitä, jos on tarvis. Arvioidaan sen ohjelmiston laatua. Ylipäänsä tiedetään, minkälaista softaa halutaan. On määritelty se, että mikä se on se juttu siinä ohjelmassa. Ja pyritään maksimoimaan se tuotteen laatu. Oli se sitten suoritustehokkuus tai helppokäyttöisyys, käytettävyys tai asennettavuus tai vikatilasietoisuus, ihan mikä tahansa. Me tiedetään, mitä halutaan ja pyritään päästä sinne. Ja edistynyt vertaisarviointi tässä tarkoittaa sitä, että sitä nimenomaan sitä oman toiminnan arviointia, kehittämistä, sisältä lähtevää halua tehdä asioita paremmin on pyritty lisäämään. No viimeinen taso TMMI-mallissa, optimoiva taso. Käytännössä kaikissa näissä erilaisissa kypsyysmalleissa se pointti on kutakuinkin siten, että on määritelty mitä tehdään. Sen jälkeen on pyritään kustannustehokkaaseen toimintaan, sen jälkeen pyritään virheitä välttävään toimintaan ja sen jälkeen pyritään itseään kehittävään toimintaan. No kuten tässä, niin kuin tässäkin mallissa, 5. tasolla ajatuksena on se, että testausta tehdään kaikkien aikaisempien tasojen pohjalta ja pyritään itse kehittämään omaa toimintaansa. Yritys käyttää oikeasti niitä malleja eikä siten
että hallinto julkaisee jonkun laatumallin tai toimintapamallin, joka jaetaan vihkona jokaiselle työntekijälle ja sitä ei käytetä korkeintaan kahvikupin alusena. Ei niin, vaan ajatuksena on se, että nimenomaan tehdään hyödyllistä toiminnan kehittämistä ja ohjaamista. Sillä pyritään päästään siihen, että virheitä pyritään estämään. Eli ei alun perinkään jouduta tilanteeseen, missä huomataan, että tämä meidän automaatiotyökalu ei toimikaan enää tässä päivitetyssä ympäristössä, vaan ajatuksena on se, että joku on jo sen projektisuunnitteluvaiheessa kokeillut sen asian, todennut, että se ei toimi, ja silloin kun sitä työkalua tarvitaan, niin siellä on jo se uusi versio. Tai vaihtoehtoisesti noiden uusien moduulien yksikkötestaus tehdään sen verran kattavasti, että mitään rikkinäistä ei koskaan päädy siihen julkaisuversioon, tai vaihtoehtoisesti asiakas ei koskaan näe sellaista sätöstä, jota ei haluta näyttää, tai ei pitäisi näyttää eteenpäin. No ylipäänsä prosessia optimoidaan, eli sen sijaan, että kirjoitetaan projektin päätteeksi raporttia, joka voidaan sen jälkeen ajaa paperisilppurista läpi, kun se viedään tuonne ylempään johtoon, niin sitä käytetään oikeasti, toimintaa kehitetään ja ylipäänsä laadunvalvonta toimii. No, tämä laadunvalvonta tietysti tarkoittaa tässä tapauksessa myös, tai ylipäänsä TMMin tapauksessa myös isompaa asiaa kuin se, että valvotaan, että testaajat tai koodarit ei tule järkyttävässä krapulassa tai vielä humalan puolella töihin. Se voi myös tarkoittaa esimerkiksi sitä, että jos asennetaan softaa johonkin pieneen työkaluun tai johonkin oikeaan laitteeseen, että se laite on myös sitten valmistettu oikein tai niin kuin sulautetuissa järjestelmissä ne piirisarjat on erikseen testattu ja tarkastettu ja niin päin pois. Kannattaa muistaa, että tämä ei ole pelkästään sitä, että lyödään softaa kasaan, vaan myös niin kuin sisältää sulautetut järjestelmät tai ylipäänsä laitteet, joissa niin kuin softa ja rauta muodostaa dynaamisen duon. No, joka tapauksessa tämä nyt esitelty kypsyystaso malli, eli aloitustaso määritelty, kustannustehokas, riskejä välttävä, optimoiva, on kutakuinkin kaikissa näissä malleissa käytössä. TPI, Test Process Improvement, mikä on vähän samanlainen kuin tämä TMMI, Test Maturity Model. Esimerkiksi TPI:ssä näitä erilaisia aloja tai alueita, joita tällä kypsyysmittarilla tai kypsyystaso ajattelulla mitataan, on esimerkiksi tällaiset. Sidosryhmien sitouttaminen, eli miten vaikkapa asiakas toimii projektissa. Osallistumisaste, testausstrategia, testiorganisaatio, kommunikointi eri suuntiin kaikkien toimijoiden välillä, raportointi, prosessihallinta, arviointisuunnittelu, mittaaminen, virheidenhallinta, dokumenttihallinta, metodit, testaajien ammattitaito tai ammattimaisuus tai ylipäänsä toimivuus, testitapausten suunnittelu, työkalut ja ympäristö. Eli periaatteessa nämä on niin kuin pääkohtia, joihin jokaiselle on sitten määrätty aina lista siitä, miten sanotaanko nyt vaikka testaustyökaluissa päästään tasolle 4 tai miten kommunikoinnissa päästään tasolle 3 tai miten raportoinnissa saadaan taso 1 täyteen. Sitten voidaan valita vaikkapa arviointia varten, että raportointi, tapausten suunnittelu, työkalut ja mittaaminen ja sitten ne arvioidaan, katsotaan ja sitten niiden yhteenlaskettuna tuloksena huonoiten menestyneen tai huonoiten pärjännyt prosessi saa niin kuin määrätä sitten sen, että mikä sen organisaation yleinen taso on. Eli vaikkapa nyt se, että raportoinnissa tasolle 1 riittää se, että raportointia tapahtuu. Tosin koska sitä ei vaikkapa tuossa TMMI-mallin kypsyystasoissa on määritelty, muuten kuin että raportointia tapahtuu, niin se raportointi voi vaikka olla sitä, että kännipäissä huudetaan perjantaina esimiehet naamalle
kapakassa. Tasolla 2 se olisi sitä, että joku kirjoittaa sen raportin ja laittaa sen eteenpäin. Tasolla 3 se voi olla jo sitä, että siihen kerätään ihan oikeita mittareita. Se käydään läpi jossain nimenomaan sitä värisovitussa tapaamisessa ja sitä raporttia saatetaan jopa vaikka hyödyntää toiminnan kehittämiseen. Vastaavasti joku työkalut, mitä niissä voisi nämä mallit, tasot olla. No ensimmäinen on sitä, kaikki käyttää omiaan, koska mitään ei ole speksattu. Sitten toinen taso on se, että yritys on hankkinut työkaluja, joita toivon mukaan käytetään. Toinen on se, kakkostaso voisi olla vaikkapa se, että niiden työkalujen käyttämiseen annetaan koulutusta ja niiden käyttöä siinä projektissa valvotaan ja niin päin pois. Eli käytännössä test process improvement -mallissa mitataan tällaisia asioita kutakuinkin tuollaisella samanlaisella kypsyysmittarilla. No, sitä varten, että tämä ei mene liian helpoksi, niin on sitten myös olemassa tämmöinen SPICE-malli. Software Process Improvement and Capability Determination Model. Käytännössä se on kansainvälinen standardi, sekin, joka perustuu toiseen kansainväliseen standardiin, joka määrittelee elinkaarimalli. Näissä standardeissa on se kiva puoli, että nämä toimii useammassa maassa sellaisena yhteisenä periaatteessa sopimuskielenä, jossa sanot, vaikka italialaiselta alihankintafirmalta pyydät jonkun nähtäväksi jonkun heidän organisaation toiminnastaan tehdyn SPICE-mallin mukaisen arvioinnin, niin sä tiedät sen, että se on varmasti niin kuin se malli on sama kuin meillä. Se arviointi pitäisi tapahtua samalla tavalla kuin meillä. Sitä voi tietysti tiettyyn pisteeseen asti kiertää, mutta käytännössä se on myös sitä, että kansainvälisessä kaupassa tai alihankintaprojekteissa tai muualla pystytään vähän arvioimaan toiminnan tasoa. No tietysti sitten tässä on muutama näitä erilaisia malleja. No tuo CMM ja sen päivitetty versio CMMI oli jo äsken puhuttu. Sitten joku Bootstrap tai Trilliumi on kanssa tällaisia niin kuin toiminnanohjauksen, toiminnan kehittämisen malleja tai joku Six Sigma, tällaiset. Niin, no sitä Sigmaa ei ole tähän erikseen mainittu, mutta esimerkiksi tuo elinkaarimalli 12207 ja on otettu pohjaksi sille, eli miten, niin kuin, mitä softan elinkaarivaiheita on, eli siis käytännössä suunnittelu, määrittely, kehitys, niin päin pois, ylläpito. Ja siihen on otettu sitten päälle tällaisia aikanaan hyvin suosittuja ohjelmistokehittämisen ja toiminnan malleja. Parhaita best practices, eli tämmöisiä parhaita toiminnan kehittämisen muotoja. Esimerkiksi vaikka aikanaan se, että tehdään pienissä iteraatioissa aina pala kerrallaan sitä softaa, eikä koeteta kerralla valmista. Tai käytetään yleisen arkkitehtuurin määrittelyyn visuaalisia työkaluja. Joku keksi oikein hyvänä käytäntönä sen, että joku ohjelmistoarkkitehtuuri pitäisi koittaa piirtää paperille ja nyt se koitetaan toteuttaa ohjelmana. No, aika yllättävää. Mutta joka tapauksessa tämä SPICE-malli on enempi tai vähempi sitten tämmöinen test process improvement -tapaan arviointimalli. Siinä on erilaisia ryhmiä, asiakkaan ja toimittajan prosesseihin liittyviä, tai miten ne toimii, miten kehitystyö toimii, miten tukitoimet toimii, miten hallinto toimii, miten organisaatio toimii. No, näistä löytyy sitten kaikenlaisia asioita, vaikkapa kehitystyöstä joku suunnitelman tai arkkitehtuurin määritteleminen, tukitoimista löytyy vaikkapa joku testausympäristöjen rakentamista, muuta tällaista. Eli käytännössä nämä samat tapahtumat, mitä tässä oli jaettu näin, löytyy sitten tämmöisten isompien sateenvarjotermien alta. Ja taas yllättäen
valitaan ne prosessit, joita halutaan arvioida, ja sen jälkeen niistä tulee tieto, että onko ne, toteutuuko tämä toivottu ominaisuus kokonaan vaillinaisesti vai miten. Ja siitä, sen pohjalta sitten auditointitiimi pystyy kertomaan, miten hyvin tässä organisaatiossa nämä asiat toimii, miten organisaation toimintatapa voisi parantaa. Eli voidaan esimerkiksi arvioida vaikka sitä, että miten meidän toimittajaketju tällä hetkellä toimii, onko siinä jotain ongelmia, miten meidän kehitystyö toimii, miten, onko meidän hallinnosta pelkkää riesaa, ylipäänsä organisaatio. Eli mennään niin kuin yksi pykälä ylemmäs, ei pelkästään puhuta testauksesta tai ohjelman tekemisestä, vaan tällä SPICE-mallilla arvioidaan niin kuin sitten koko yrityksessä tapahtuvia asioita. Okei, no miksi tuossa on sitten mainittu test SPICE erikseen? Se johtuu siitä, että tässä nimenomaisessa SPICE-mallissa on sitten olemassa alakohtaisia variantteja. Eli jos TPI on sellainen malli, mikä sopii kaikille firmoille, tai on tarkoitus sopia, se yleinen testauksen prosessimalli 29119 on tarkoitettu olemaan niin yleisen tason malli, että se sopii kaikille aloille, niin tämä yleinen SPICE-malli on kanssa niin geneerinen, että se itsessään ei välttämättä kerro vielä tietyille aloille tarpeeksi informaatiota, joten siitä on olemassa ydinturvatekniikalle, autovalmistajille, lääketieteen teollisuudelle omat variantit, mitkä niin kuin keskittyy nimenomaan sen alan ongelmien arvioimiseen tai toimialan erikoispiirteiden arvioimiseen. No vastaavasti sitten tämä Test Spice on nimenomaan laadunvarmennuksen ja testaustoiminnan arviointimalli. Eli sen prosessit on tuossa. Meillä on pääprosessit, tukiprosessit, organisaatio. Sieltä löytyy esimerkiksi testauspalveluiden hankintaa. Hommataan vähän asiantuntijoita, konsultteja, ostetaan jotain testausta palveluna. Niiden toimintojen käyttäminen, testausympäristö, miten työn tekeminen. No, tukipalvelut on ainoa tukiprosessien alue tällä hetkellä, kuten tästä kuvasta saattaa näkyä, että tämä on vielä hieman työn alla tämä malli, mutta kuitenkin sitten täällä organisaatioprosessit, testauksen hallintaa, resurssit, infrastruktuuri, prosessin kehittäminen ja resurssien uudelleen käyttäminen. Eli yllätys, yllätys. Ihan samoja asioita kuin näistä muista malleista, mistä nyt esimerkiksi 29119 asioita. Sieltä löytyy testauksen hallitseminen projektien ja hallinnon tasolla, työn tekeminen, palveluiden käyttäminen, ympäristön rakentaminen, resurssien uudelleenkäyttö, raportoiminen, kaikki nämä tällaiset. Eli periaatteessa tämä kiertää siinä mielessä kehää, nämä kaikki mallit, että näissä kaikissa, kun arvioidaan samanlaista toimintaa, niin näähän on hyvin lähellä toisiaan, siis tämä TMMI, SPICE ja TPI ja 29119. Nämä periaatteessa enempi tai vähempi sisältää samoja asioita eri järjestyksessä tai niillä voidaan arvioida samantyylisiä toimintoja, mutta se kiva häkkyrä, missä on piirretty viivoja ja laatikoita, on sitten vähän eri muotoinen, riippuen siitä, mitä mallia käytetään. No, toisin kuin nämä aikaisemmat mallit, tämä sertifikaatti, mikä tässä on, on sitten jo ihan tämmöiseen koulutuskäyttöön tarkoitettu. Eli tämä ISTQB on kaupallinen sertifiointikoulutus, joka on kansainvälisesti saatavilla. Sen ajatuksena on se, että kaikkialla suoritetaan sama koe samasta aineistosta englanniksi tai omalla äidinkielellä. Ajatuksena on siis se, että jos sinä tilaat joskus vaikka jostain Uruguaista
tai Etiopiasta itsellesi ulkoistettua testauspalvelutoimintaa, niin jos se kaveri siellä toisessa päässä on ISTQP-kurssinsa suorittanut, niin se tietää, mitä sinä esimerkiksi tarkoitat testitapauksella, tai se tietää, jos sä pyydät vaikka jonkun projektiarvion, että mitä sä oikeasti haluat. Tämä on myös meidän ja Aallon tekemän tutkimuksen mukaan Suomen tavallisimpia yrityspuolen testauskoulutuksia. Mä en millään tapaa sitä ole täällä mainostamassa, mutta vaan siis sanon, että tällainen on olemassa ja meillä yrityspuolella tällaisia käytetään. Tosin yritykset sitten lähettää testaushommiin päätyviä ihmisiä tähän koulutukseen, että ei sinne kannata omalla rahalla lähteä. Käytännössä se jakautuu muutamaan tällaiseen jälleen kerran kypsyystasoon. Perustaso, jatkotaso, ammattilaistaso. Eli perustaso on se, että siinä on niin kuin yleisesti ottaen kaikki tämmöinen niin kuin perusjuttu selitettynä. Siinä perustason dokumentissa tai perustason asiassa ei ole mitään sellaista, mitä te ette tällä kurssilla oppis. Se on käytännössä vaan siis lista siitä, ymmärrätte terminologian, ymmärrätte perusperiaatteen, tiedätte vähän mistä puhutaan. Jatkotasolla sitten on kokonaisuuksia muun muassa testaustoiminnan johtamisesta, testausanalyytikon hommista, teknisestä testausanalyytikon hommasta. Ja ammattilaistasolla on sitten prosessin kehittämistä, koko organisaation hallintaa, automaatiota, security-testiä, eli ihan niin kuin tällaista tietoturvapuolen juttua. Näissä jännä ominaisuus näissä on se, että perustasoa lukuun ottamatta näille jatkotasokoulutuksille asetetaan tavallisesti tietty tämmöinen minimityökokemus ennen kuin niihin koulutuksiin henkilö otetaan. Voin myöntää rehellisesti, että en tiedä pidetäänkö siitä miten tarkasti kiinni, mutta ajatuksena olisi se, että perustason suorittamisen jälkeen pari vuotta hommia, jonka jälkeen voi käydä jatkotason koulutuksia ja pari vuotta niitä hommia, jonka jälkeen sitten näitä ammattilaistason hommia. Tuo perustason aineisto on olemassa netissä. Tämä on ilmaiseksi saatavilla googlettamalla. Sen takia en laita tätä meidän kurssisivuille erikseen mihinkään nähtävälle tai nähtäväksi. Täällä tosiaan löytyy kaikenlaista asiaa, eli miten paljon mikä on riittävä testaaminen. Tuossa on esimerkiksi nuo testauksen perusperiaatteet, jotka itsekin on tällä kurssilla maininnut. Testauksen perusprosessit, aika jännä. Tämän luennon aihekin sattui löytymään näistä papereista ja näin päin pois, jotain eettisiä arvoja, jos joku sellaisia tarvitsee, jotain testauksen. Testaus eri ohjelmiston elinkaarivaiheissa, eli miten jotain esitestausta tehdään, muuta tällaista, testauksen V-mallia, muuta. Eli siis hyvin perusasioita, mutta käytännössä ajatuksena on siis osoittaa se, että henkilö ymmärtää, mitä nämä jutut on. Tai on käynyt suorittamassa vaikkapa tämän kurssin ja käy tekemässä sitten jossain ton foundationin akkreditoimassa paikassa sen foundation levelin läpipääsykokeen. Okei, no test driven developmentti. Ennen kuin mennään siihen, niin tosiaan vielä mainitsen sen, että tämä sertifikaatti on niin kuin yksilötason arviointi. Tällaista mä osaan, näin mä pystyn toimimaan. Nuo muut on sitä, että auditoidaan organisaatiota tai määritellään, että miten hyvin se organisaatio toimii ja mahdollisesti koitetaan keksiä jotain, että miten sen organisaatio voisi toimia paremmin. Tämä test-driven developmentti, joka on eristetty tällaisella päätason kalvolla ihan omaksi asiakseen, on itse asiassa jotain, mikä tulee kanssa monesti esille.
Mutta tämä ei ole niinkään tällaisen niin kuin testauksen malli, vaan tämä on oikeastaan ohjelmiston valmistamisen malli. Vähän saman tapaan kuin joku skrummi tai vesiputousmalli, jos vesiputous nyt jotain tällaista käyttäisi. Tämän test-driven developmentin ideana on se, että yksikkö- ja integrointitason testit, jotka on siis niin helppoja määritellä tai niin atomisia asioita, että ne pystytään myös niin kuin toteuttamaan ilman varsinaista ajattelemaan, miten se pitäisi toimia, määritellään ennen kuin mitään koodataan. Eli käytännössä tehdään yksikkötestit ja moduulin integrointitestit ennen sen moduulin rakentamista. Ja sillä määritellään se, että miten sen moduulin pitäisi toimia. Ja ajatuksena on se, että meillä on koko ajan täydellinen testitapausluettelo kaikesta. Elikkä kutakuinkin tällainen vuokaavio. Jos me halutaan lisätä ominaisuus tai parantaa testin kattavuutta, me on huomattu, että jotain puuttuu. Lisätään testitapaus tuohon testitapauslistaan. Jos ohjelma toimii edelleen, se on kiva juttu, lisätään seuraava. Sitten kun se ei enää toimi, niin muokataan ohjelmaa. Eli käytännössä, jos meillä on vaikka joku ominaisuuden lisääminen, niin sanotaan, että nyt tähän pääikkunaan tuleekin painike rekisteröidy, josta aukeaa tällainen ja tällainen lomake, josta täytät kentät, painat OK, saat tunnus salakalaparin ohjelmaa. Okei, no se testitapaus on lisätty, ja tietenkään, koska siihen ohjelmaan ei voi vielä siinä vaiheessa rekisteröityä, niin sitten se ominaisuus lisätään. Ohjelmaa muokataan siten, että testi onnistuu, toteutetaan regressiotestaus, kaikki toimii. Sen jälkeen tehdään refraktorointi, eli käytännössä poistetaan kaikki purkka, kaikki laastarit, muu kuminauhaviritelmät siitä. Ja sen jälkeen meillä on taas uusi pääversio. Lisätään uusi testitapaus tai uusi feature tai ihan mitä tahansa. Käytännössä tämä on sellaista niin kuin isopää edellä menemistä, että meillä on koko ajan toimiva ohjelma, meillä on koko ajan täydellinen lista testitapauksista ja ajatuksena on se, että ohjelman koko pidetään sen verran pienenä, rakenne sen verran simppelinä, että me voidaan tälleensä vaan niin kuin lisätä aina ominaisuus sinne tänne. Ja se, että se ei polttaa se projekti, niin tuo refaktorointi on se, millä siitä pidetään huoli. Eli kaikki hirveät purkkapatentit tai kaikki muut hätäratkaisut, sijaistoiminnot, muut otetaan aina pois sitä varten, että se rakenne pysyy siistinä, simppelinä. Jossain Unity-projektin tapauksessa kaikki sellaiset assetit, joita ei käytetä johonkin, deletoidaan vaikkapa. Koodista poistetaan kaikki kuollut koodi, niin päin pois. Ja sen jälkeen vasta lisätään seuraava ominaisuus. Tämä kehitystapa on ihan ok, mutta nähtävästi muuta puuttuu se viimeinen kalvo tuosta. Joten tämä on ihan ok pienissä projekteissa. Tässä on samat ominaisuudet ja ongelmat kuin jossain XP-mallissa, Extreme Programming, mallissa, missä ajatuksena on olla niin extreme, että voidaan koko ajan tehdä kehitystä niin kuin sitä mukaan suunnittelemalla, kun projekti etenee. Extreme XP:ssä ajatuksena on se, että palautetta tulee koko ajan, iteraatiot on hyvin lyhyitä, joten voidaan mennä kohti sellaista toimivaa kokonaisuutta. No tässä ajatuksena on se, että tehdään vähän enempi hallintaa. Meillä on koko ajan määriteltynä, mitä sen uusimman version pitäisi tehdä. Mutta kuten XP:ssä ongelmana on se, että jos meillä on yhtään enempi ihmisiä, se malli hajoaa siihen, että tämä ei oikeastaan tue hirmu hyvin sellaista niin kuin kovin montaa yhtäaikaista toiminnallista osa-organisaatiota, eli me ei voida yhtä aikaa lisätä uusia ominaisuuksia, koska ne saattaa rikkoa toisensa. Vastaavasti tuo koodin refraktorointihan on täysin mahdotonta, paitsi sellaisissa tilanteissa, joissa ensin lyödään kaikki ominaisuudet sisään ja sen jälkeen
käydään porukalla ne moduulit läpi. Jos joku on tekemässä muutoksia, lisäämässä uutta ominaisuutta, niin ei me silloin voida ruveta niin kuin koodia yksinkertaistamaan tai niin kuin optimoimaan. Vastaavasti sitten ongelmana on myös se, että yleisemmällä tasolla, jos tehdäänkö oikeaa tuotetta, tehdäänkö tuote oikein. Eli käytännössä tämä jo aikaisemmin mainittu kommentti siitä, että tämä keskittyy nimenomaan siihen tekemiseen, pienten asioiden toteuttamiseen, mutta tämä ei millään tapaa ota kantaa siihen, että onko se kokonaisuus menossa oikeaan suuntaan. Vähän sama kuin mikä on XP:n ongelma, on myös tämän test-driven developmentin ongelma. Eli ratkaistaan tämmöinen yksikkötason ongelmia, unit testing, integration testing tehty simppeliksi, mutta sitten esimerkiksi jonkun järjestelmätason tai käytettävyystason ongelma, tai jos pitää tehdä kokonaisia isoja muutoksia, niin mitä sitten tehdään. Käytännössä se on kuitenkin ihan kiva ajatus. En mä siihen negatiivisestikaan suhtaudu. Okei, no meillä on vielä reilu 20 minuuttia aikaa jäljellä, joten otetaan jotain käytännön huomioita näistä kaikista TMMistä, TPIistä, muista malleista, mitä meillä on ollut. Mitä tässä on nyt mainittu? Eli kuten sanoin jo aikaisemmin, nämä ei ole mitään mystiikkaa, vaikka monesti näihin liittyy semmoinen ajattelutapa, että tämä on jotain korkean tason asiantuntijuutta tai muuta tällaista niin kuin pitkän aikavälin osaamista tai jotain tämmöistä niin kuin jedimäistä mielenhallintaa tai muuta. Oikeastihan nämä mallit ei ole mitään erikoista. Ihmiset, jotka tekee näitä auditointeja, on enempi tai vähempi normaaleja teollisuudessa työssä olleita tai auditointeja tekevissä firmoissa olevia töissä olevia ihmisiä, jotka on saanut koulutuksen siitä, miten tämä prosessimalli toimii, mitä missäkin on, ja ne tulee firmaan vaan käymään sen checklistin läpi, onko teillä tämä, onko teillä tämä, onko teillä tämä, ja niin päin pois. Ja useimmissa näissä malleissa, kuten esimerkiksi TPI, TMMI ja Test Spice osoitti, meillä on samoja asioita eri järjestyksessä. No tietysti ylipäänsä tämmöisen prosessimallin tuominen organisaatioon. Ei pelkästään se, että jos me halutaan tuoda se, että me halutaan, että meillä on nyt hallittu prosessi tai toiminnan kehittäminen tai joku keinotekoisen mallin tuominen, niin se ei ole aina pelkästään positiivinen juttu. Tietysti tähän on kerätty jotain hyvin yksinkertaisia syitä. Esimerkiksi omat agendat halutaan korottaa vaikkapa testauksen tekijän tai quality managerin tai jonkun muun asemaa organisaatiossa tai tuoda keinotekoista hierarkiaa siihen organisaatioon. Määritellään rooleja, pilataan semmoinen, jossa onnistutaan samalla pilaamaan semmoinen välitön yhteistyön tekeminen. Paras esimerkiksi testauksen, tai siis paras tapa munata koko homma esimerkiksi testauksen näkökulmasta on määritellä uusi prosessimalli, missä testaaja ei enää saa olla yhteydessä kehenkään muuhun kuin omaan esimiehensä. Aikaisemmissa luennoissa sanottiin, että mahdollisuus kysyä asioista, kerätä informaatiota on testauksen ja laadunvarmistuksen kannalta tärkeää. Niin eiköhän oman arvon kohottamista varten estetä se, että testaajia pitää olla yhteydessä omaan esimiehensä, että sen jälkeen se esimies muuttuu niin perkeleen tärkeäksi kaveriksi sille organisaatiolle, mikä ennen toimi sen jälkeen. No vastaavasti jotkut yhteensopivuusongelmat. Ei kaikkeen kannata laittaa massiivista prosessimallia. Jos meillä on pieno organisaatio, mikä koostuu hyvin kokeneista tai asiantuntevista ihmisistä, se pystyy työskentelemään ilman massiivista tai dokumentointiin perustuvaa mallia. Vastaavasti sitten taas, jos halutaan joku sertifikaatti tai vastaava ainoastaan sitä varten, että olisihan se nyt kiva tuolla meidän aulassa, niin sekin normaalisti on vaan ongelma sen takia, että se tuo siihen tiimiin sellaisia toimintatapoja, jotka ei
välttämättä sovi sinne, tai tehdään asioita vaan sitä varten, että saatiin semmoinen kiva metallinen tai lasinen plakaati sinne aulaan, missä kerrotaan, että me ollaan nyt hyviä tyyppejä. Käytännössä siis toisin sanoen, mallin pitäisi sopeutua tai mallin pitäisi mukautua yritykseen, ei toisinpäin. Elikkä lähtökohtaisesti ajatellaan niin, että yrityksen tavat tehdä töitä on aina se, mikä on, niin se mikä heillä yrityksessä toimii, on paras tapa. Se, mikä joku prosessi määrittelee, on sitten se, millä voidaan harkita, että miten tällaisia ideoita voitaisiin hyödyntää yrityksessä. Ja käytännössähän sitten on havaittu teollisuudesta, että näissä prosessimalleissa, kun joku tulee vahvasti ajamaan sitä sisään, niin ongelmana on se, että nyt määrätään, että ensi maanantaista alkaen te teette Scrumilla, te teette XP:llä, nyt tehdäänkin test-driven developmenttia, ei kouluteta ihmisiä, ei mietitä sitä, että miten se malli otetaan käyttöön tai miten se sopii tähän organisaatioon, jonka jälkeen se homma on täyttä kaaosta ja sitten siitä joudutaan vetäytymään takaisin tai palaamaan siihen vanhaan malliin. No toinen vaihtoehto on sitten myös se, että työntekijät ei välitä näistä prosessimalleista. Sanotaan, että nyt me ollaan tätä tai nyt me ollaan tuota. Me ollaan ensi kuun alusta alkaen niin perkele agile organisaatio, mutta mitään ei sitten kuitenkaan koskaan tapahdu. Se on myös toinen ongelma. Elikkä muutetaan vähän dokumenttien ulkonäköä paikkaa, mihin joku raportti laitetaan. Tai alkuun vaaditaan, että joku lappu pitää kirjoittaa, mutta myöhemmin huomataan, että kukaan ei luekaan sitä, joten minkä takia se käyttämiseen käytetään aikaa. Tällaiset on monesti näihin prosessimalleihin liittyviä ongelmia. No, toinen asia, minkä Software Engineering Methods -kurssin kalvoista nappasin, on siis tosiaan tämä, että joskus prosessimalli ei vaan toimi tai se on otettu käyttöön vääristä syistä. Eli vaikka nämä standardit, TMMI, TPI, muut, mitkä määrittelee, miten asioiden pitäisi keskimäärin toimia hyvin, on ainoastaan malleja, mitkä perustuu havaintoihin muista organisaatioista. Kaikki ei toimi aina kaikkialla. Ja tässä olevassa listassa esimerkiksi mainitaan vaikkapa nuo metodimessiaat, jotka on siis ihmisiä, jotka on niin aivopestu uskomaan johonkin Six Sigmaan tai Nine Sigmaan tai mikä se uusi versio onkaan, että ne koittaa jotain kulmanakkaria pyörittää jollain just-in-time-mallilla, koska se on niin tehokas tapa tehdä autoja Japanissa. Sitten tietysti toinen on se, että luotetaan prosessimalliin, kun se on paperilla ja se ostettiin kalliilla konsulttifirmalta. Sen on pakko olla oikein, ei luoteta työntekijöihin. Ei ne ihmiset, jotka on täällä 15 vuotta tätä koodia jo tehneet, ei ne ymmärrä, mitä ne on tehnyt. Tai että miten se oikeasti pitäisi tehdä. Tai sitten minun henkilökohtainen suosikki. Keskitytään byrokratiaan, kasvatetaan byrokratiaan, luodaan hallinnollisia virkoja. Ja se tekeminen on sitten jotain, mikä tapahtuu, koska vielä ei ole pystytty luomaan sellaista bisnesmallia, että ainoastaan byrokratialla tienataan se kaikki raha. Tiedän kyllä organisaatioita, jotka yrittää kovasti päästä siihen. No, maalitaulut siirtyy, halutaan jotain, sitten seuraavalla viikolla halutaankin jotain muuta, niin päin pois. Prosessimalli otetaan käyttöön sitä varten, että kun meillä ei ole sellaista, niin nyt pitää nopeasti ammattimaistaa toimintaa. Vastaavasti hankitaan sertifikaatti sitä varten, että se näyttää asiakkaan suuntaan hyvältä, ei sitä varten, että se auttaa omaa työtä. Tai lopuksi se, että ei ymmärretä sitä, että tämä prosessimalli on jonkinlainen työväline, millä pyritään parantamaan tätä työn etenemisen seurannan tarkkailun mahdollisuuksia, vaan sitä koitetaan hyödyntää jonkinlaisena Uberalles menetelmänä tai vaikka pyritään luomaan jotain isovelivalvoa järjestelmiä sinne organisaatioon. Okei, no muutama sana toiminnan kehittämisestä myös näiden mallien pohjalta. Eli aikaisemmilla luennoilla meillä on puhuttu siitä,
että kaikilla organisaatioilla on omat työkalut. Organisaatioista löytyy aina joku testaussuunnitelma, oli se miten määritelty tahansa. Ja jokaisella organisaatiolla on ainakin joku tämmöinen yleisesti hyväksytty lähestymistapa työn tekemiseen. Se ei välttämättä ole mikään hienostunut malli. Tuo prosessimalli tuossa on sinällään vähän huijaava, koska se mitä tässä yhteydessä tarkoitan on nimenomaan se, että on joku yleisesti sovittu linja, miten töitä tehdään. Sitten tietysti projektista riippuen saatetaan käyttää erilaisia testausmenetelmiä. Monessa isommassa organisaatiossa esimerkiksi päätuotteen seuraavan kehitysversion tekeminen tehtiin hyvin vesiputousmaisella suunnitelmavetoisella mallilla. Uusia featureja, jotain kustomointikeikkoja, tällaisia tehtiin nopeana, agilena, jonain scrummina vastaavana. Eli käytännössä se organisaation käytössä saattaa olla useita strategioita. No, entäs jos tullaan tilanteeseen, että nykyinen malli ei vaan toimi? No, tässä oli tietysti työkaluja mainittuna sille, miten toimintaa voidaan arvioida ja miten toimintaa voidaan kehittää, mutta jos ajatellaan niin kuin yrityksistä kerättyjen havaintojen pohjalta tätä asiaa, niin kuitenkin tuommoinen spontaani toiminnan kehittäminen on aika harvinaista. Noita sertifikaatteja ja muita kyllä hankitaan, koulutuksia järjestetään, muuta vastaavaa. Mutta ylipäänsä yrityksille on hyvin pitkälti tämmöinen status quo arvokas. Ei haluta vaarantaa sitä, ei haluta ottaa sitä riskiä, että löytyy joku ongelma tai vaihtoehtoisesti kehitetään toimintaa väärään suuntaan. Eli ei korjata ehjää. Vastaavasti se myös tarkoittaa sitä, että ei korjata edes vähän viallistakaan. Koska toiminnan kehittäminen tai tämmöinen arviointi tai auditoinnin pohjalta tehtävät muutokset tai uuden prosessimallin käyttöönotto maksaa rahaa, se on riski. Siinä tulee muutoksia, siinä tulee muutosvastarintaa. Joku, joka menettää tai kokee menettävänsä niin kuin oman arvovalta-asemansa organisaatiossa, on ihan pirun vihainen. Joku, joka kokee saavansa tästä uudesta mallista lisää töitä sen takia, että nyt pitää kirjoitella lappuja myös sinne ja tänne, on sekin vihainen ja useimmiten toiminta redusoituu kutakuinkin johonkin tällaiseen lähestymistapaan. Eli nykyinen toimintatapa on tuolla nurkassa, ajan mittaan trendit muuttuu, teknologia muuttuu, tullaan tilanteeseen, missä meillä on ongelmia toiminnan kanssa. No, totta kai tehdään päätös. Tämä on nyt siis se organisaation tapa johtaa sitä toimintaa. Päivitetäänkö strategiaa, hankitaanko resursseja ja muuta. Ja ikävä kyllä, jos ongelmat on siedettäviä, eli ei olla vielä mokattu isoa asiakasprojektia tai ei ole tullut mitään massiivisia ongelmia, tuotemyöhästymisiä, pukisia, launcheja, tällaisia, niin ei tehdä mitään muutoksia. Siinä vaiheessa, kun homma rupeaa sakkaamaan, tulee sietämättömiä ongelmia, tehdään tätä prosessikehitystoimintaa. Saatetaan tehdä auditointia, saatetaan miettiä kypsyystasoa ja lisätä koulutusvaatimuksia, päivittää strategiaa, tehdä tällaisia asioita, otetaan uusia työkaluja käyttöön, uusia menetelmiä, muuta. Ja käytännössä se kehitys pyrkii poistamaan isoimmat viat. Kerralla koko palettia ei oikeastaan ikinä muuteta. Ei sitä kannata muuttaakaan. Tehdään sellaisia lyhyitä askelia, joilla pyritään menemään oikeaan suuntaan. Ja se tarkoittaa just esimerkiksi jonkun uuden työkalun käyttöönottoa, testausautomaation rakentamista,
testipetien tai siis testausympäristöjen ajan tasaistamista tai jonkun uuden simulaattorin hankkimista tai jopa niinkin yksinkertaista asiaa kuin se, että ensimmäistä kertaa 5 vuoteen hankitaan lisää lisenssejä tolle niin kuin päätejärjestelmän emulaattoriympäristölle. Tämä oli eräässä hyvin isossa organisaatiossa itse asiassa vähän typerä ongelma, kun testaus ei mennyt pysyä aikataulussa sen takia, koska yksinkertaisesti noita simulaatioympäristöjä ei ollut tarpeeksi. No mitä se käytännössä, jos me puhutaan vielä hetki tästä todellisista organisaatioista, niin miten tämä 29119 sitten soveltuu käytäntöön? Tämä perustuu meidän tekemään tutkimukseen, jossa myös Aaltokin on ollut mukana. Tästä on myös muita tutkimuksia myöhemmin tehty, mutta käytännössä tuo malli, eli siis tämä malli, on kaiken kaikkiaan kattava. Siinä on liikaa yksityiskohtia, liikaa semmoista näppäilyä, kaiken maailman päätöksiä, muuta sellaista tuolla hallinnon tasolla. Asioita ei mietitä sillä tarkkuudella oikeasti organisaatioissa, kuin mitä se antaa tämä standardissa esitelty toimintapa ymmärtää. Nimenomaan tuo palautteen käyttäminen, hallintotasolla tehtävät linjanvedot, testausstrategian määrittelyt, muut on ehkä jotain, mikä on kaikista kauimpana siitä oikeasta niin kuin asiasta, tai siis siitä, miten oikeassa maailmassa asioita tehdään. Organisaatiot ei kehitä toimintaansa parantaakseen tilannettaan, vaan korjatakseen vikoja, eli ei pyritä kehittämään toimintaa sen takia, että halutaan parempaa jälkeä, vaan sen takia, että koitetaan säästää rahaa tai koitetaan korjata ongelmia, jotka on johtunut siitä, että ei ole tehty muutoksia. Ja ylipäänsä, jos prosessi on siedettävässä kunnossa, se palaute saatetaan kokonaan jättää käyttämättä. Eli jos me ajatellaan tätä mallia tässä, niin tämä nuoli täällä on tavallisesti se, mikä oikeassa organisaatiossa ei toimi. Eli tuo palaute ei mene tuonne hallintaprosessin tasolle. Yrityksen tasolla annetaan hyvin paljon yleisempiä linjauksia, hyvin paljon vähempi semmoista vahvaa ohjausta, mitä tällä projekti- ja testaajatasolla tehdään. Mutta käytännössä projektin tasolla, yksittäisen testaajan työasioiden tasolla, mitä he tekee, millä he tekee, minkälaisiin asioihin kiinnitetään huomiota, mitä mittareita käytetään, miten joku testaussuunnitelma on tehty. Nämä on aika lähellä sitä, mitä oikeastikin yrityksissä funtsitaan. Ja kaiken kaikkiaan, mitä tästä luennosta nyt sitten pitää muistaa? Prosessimalleja on käytännössä kahdenlaisia. Toiminnan arviointia, eli miten meillä menee, toiminnan kehittämistä, miten meillä menisi paremmin. Ja osaamissertifikaatit on sitten virallisten taitojen osoittamista varten. Ylipäänsä sertifikaatit on joko organisaatiolle. Sanotaan, että te olette ajan hetkellä tähän prosessimalliin liittyen olleet näin hyviä, tai sitten, että mitä olette itse niin kuin koulutuksia suorittanut, miten olet niin kuin osoittanut, että vaikkapa ymmärrät testausautomaatiosta jotain perusasioita. No sitten tietysti vielä viimeisenä pointtina tuo TDD on oikeastaan ohjelmistotuotannon rakentaminen testauksen ympärille, eli yksikkötestit, integrointitestit määritellään ensin ja sitten tehdään moduuli sen ympärille, minkälainen juttu halutaan. Ja se ei varsinaisesti ole sama asia, mutta se tulee monesti näissä prosessimalleissa esiin, niin sekin nyt mainitaan tällä luennolla lyhyesti. Okei, eli tässä on viimeinen kalvo, mitä tältä luennolta mulla nyt tuli mukaan. Tämä ei välttämättä aukea nyt saman tien teille, että vielä saatatte vuodenkin päästä ihmetellä, että mistä ihmeestä se puhuu, mitä tästä on kenellekään mitään hyötyä. Mutta ajatelkaa sitä asiaa sillä tavalla, että nämä prosessimallit muut on sitten niitä juttuja, mitä jossain firmoissa
saatetaan hyödyntää sitten, kun koitetaan toimintaa kehittää, tai jos pitää jotain koulutuksellisia juttuja käydä, tai vaihtoehtoisesti, jos haluatte tietää testaamisesta kaiken, niin katsokaa, mitä niissä prosessimalleissa on määritelty, ja opetelkaa ne asiat. Jos ette sitä viiti ruveta tekemään, niin menkää katsomaan se Korjuksen Ninan testausopas. Sieltä löytyy niitä eri softien nimiä ja vähän perustason käytännöllisempää juttua, mikä menee sitten enemmän tuohon niin kuin testauksen tekemisen ja käytännön projektihallinnon tasolla. Jees, se tästä, ja mä laitan nauhoituksen pois.